Sieltä se yksi ja kaksi. Jos te ette osaa tulla pois tuollaisesta, ottakaa HP. Sano, että joku teistä jäi henkiin. Kukaan teistä ei jäänyt henkiin. Hyvää päivää, se on Tupu täällä uuden videon parissa. Ja tänään pelataan peliä nimeltään Ravenfield. Jos joku ei tiedä, mikä peli tää on, niin tässä... Tämä on sotapeli yksinkertaisuudessaan. Täällä lentää paljon, paljon väriä. Punaiset vastaa siniset, kunnon vanha systeemi. Eli joo, me lähdetään nyt pelaamaan tätä peliä. Me on tehnyt tästä aikaisemmin videon, me on varmaan kuinka moni kattonut tätä aikaisemmin mun kanavalta. Mutta tosiaan täällä on Instance Action ja Conquest. Ja me haluan pelata Conquestia tällä kertaa. Ja, upgrade terminal on... Joo, eli täällä on tämmönen päivityssysteemi ja muulla ei ole käsittääkseni muuta. Ja me ollaan nyt meidän tukikohdassa ja meidän tehtävänä on käsittääkseni nytten vallata kartalta alueita ajan mittaan. Eli me voin valita täältä käsittääkseni tyyppejä. Me voin lähettää vahvistuksia. Käsittääkseni voi lähettää vahvistuksia tuonne ja esimerkiksi hyökätä tänne. Okei, Rivel Delta. Interesting level description. Joo. Todella kiinnostava kenttäkuvaus, ja me voidaan nyt hyökätä tänne. Ja me luultavasti ei autoresolvata tätä, nyt on päivä yksi aamu, niin me lähdetään hyökkäämään päiväsaikaan tuonne vihollisten paikkaan. Ja täältä löytyy kaikki sniperit, täältä löytyy kaikki haulikot ja niin edelleen. Ja me veikkaan, että me lähdetään liikkeelle Recon LRRillä. Sitten otan yhden medipäkin täältä. Täältä löytyy siis granaatit ja kaikki muuta. Ja tässä on tämä anti-armor, jolla on käytössä ohjautuva sinko. Tämä on ohjautuva, no, joka tapauksessa kuitenkin käytän ohjautuvia aseita tällä kertaa ja niin edelleen. Sitten tässä on meidän paddle plan ja deployment. Me luultavasti haluan päästä tuonne alkuun. Me haluan puolustaa näitä kahta pistettä, koska meidän tehtävänä on vaan tappaa kaikki punaiset. Eli me lähdetään nyt liikkeelle. Me synnytään tänne ja nyt me annan tuon yhden tyypin mennä kuskiksi. Sen jälkeen me pääsen tänne yläosioon käsittääkseni hoitaa tätä asiaa hieman paremmin. Tää yksi haluaisi kyytiin, mutta se ei nyt... Anteeksi. Tää on yksin ohjattava kulkuneuvo käsittääkseni. Me rupesin jo miettimään, että hetkinen, tässä on varmaan joku kaveri auttamassa minua, mutta joo. Se mun kaveri on tuossa yhdessä kohtaa. Ja nyt kun me painan M, niin me nähdään pelikartta. Ja pelikartalla on nuo harmaat pisteet, niin niistä voi napata itselleen tämän pointin, jossa kaikki action sitten loppujen lopuksi tapahtuu. Ja käsittääkseni tässä jossain lähellä on myös silta, jota pitkin viholliset alkaa tulemaan. Kuten arvelin, sieltä näkyy jo ensimmäiset viholliset. Ja sitten kun vihollisen saa alas, niin siihen tulee erilleen viesti, että hei, olet saanut tämän, joo, kuten tuohon tuli nyt, että minä sain guardin alas. Tuolla tapahtuu jotenkin ohjusten ampumisia. Jos me katson karttaan, niin joo, siellä on meidän sota-alukset ampumassa ohjuksia. Me voidaan nyt varmaan turvallisesti edetä hieman eteenpäin. Tuolla ihan yläkulmassa, niin kuin tuolla pelin yläkulmassa näkyy nuo siniset ja punaiset. Se kertoo vähän, että kuinka paljon joukkoja kaikilla on käytössä. Ne on saanut satama-alueen itselleen. Me luultavasti nyt lähdetään hieman perääntymään tänne satama-alueelle. Että me saadaan tää alue itsellemme. Käsittääkseni niillä on myös sotavälineistöä. Tuolla menee niiden samanlainen asia, millä minä ajan tällä hetkellä. Ja nyt minun täytyy saada se alas, ennen kuin se saa minut alas. Nyt me ladataan asetta. Ja sieltä tuleekin aika kovasti naamaan sitten loppujen lopuksi. Se menee piiloon. Oh no. No, meillä on nähtävästi vielä... No... Noiden systeemit räjähti. Näin. Ja tänne tuleekin jo meidän muuta tukijoukkoa auttaa hieman. Meillä on hieman HP:tä jäljellä. Ei olla vielä ihan kokonaan poissa pelistä. Tuolla alakulmassa näkyy siis mun HP ja paljon panoksia meillä on per ase käytössä. Ja tää on vähän epäreilua näitä kohtaan. En tiedä monta sotarikosta me tää savuaa. Kyydistä äkkiä pois. Au. Ja sen jälkeen minä en nähnyt tuon savun takia mitä jono tuli ja sai minut aika hyvin pois pelistä. Ja nämä on saanut muuten karttaa itselleen aika paljon. Meidän pitää siis pitää huolta, että ne ei saa kaikkia spotteja itselleen, koska sitten me ollaan ongelmissa.
Me veikkaan, että me ei suoraan nyt ruveta ottaa mitään superaseita käyttöön, vaan lähdetään ihan jalkapelillä lähestymään tätä näiden yhtä nappaamaan suoaluetta tältä päin karttaa. Käsittääkseni minulla oli myös jossakin komento kaikkien ryömimisten ja muiden lisäksi, kun minä pystyn niin kuin, totta kai vähän liinaa joka suuntaan. Jossakin minulla oli, joo, minä pystyn komentaa tyyppejä, eli kun minä painan G-tä, niin se on niin kuin, että minä pystyn pyytämään niitä auttaa minua ja muuta. Tulitusta jostain suunnasta. En ole ihan varma mistä. Sieltä. Ne meni sitten sinne meidän kotibeissille. No minä sain yhden kaverin alas. Tuolta jostain päin tulee kovaa tulitusta. Ja minä veikkaan, että se ei ole kauhean hyvä asia. Yritetään napata tämä suoalue. No, joo, yritetään napata tämä suoalue mahdollisimman nopeasti täältä ennen kuin seuraa mitään sen suurempia ongelmia. Koska, no, meillä on aika kova puolustus tuolla vikalla paikalla. Niin me veikkaan, että siinä ei pitäisi tulla mitään ongelmia. Mutta käydään nyt varoilta nappaamassa itselle myös tämä paikka. Meillä on hieman enemmän sotilaita käytössä kuin heillä. Se on hyvä asia. Nyt ei satu ainakaan silmään näitä vihollisia, joka on toisaalta ihan hyvä. Meillä ase on ladattuna. Ja näiden pisteiden nappaamisessa kestää aika pitkään yksinään, sille ei maha mitään. Raporttien mukaan, mitä kartassa on, niin viholliset ei ole lähtenyt etenemään tätä meidän yhtä tukikohtaa kohti. Me ollaan nyt saatu tämä suoalue neutralisoitua ja sitten me ruvetaan varmaan etenemään takaisin tuonne saaren keskiosiin. Ja kuten huomaatte tuolla kartassa, tankki alkaa lähestyä tuota niin meidän puolustettavaa tukikohtaa, joka ei toisaalta ole mikään kovin hyvä asia. Mutta nyt, kun me saadaan nyt tässä otettua tämä, niin me ollaan saatu tämä Mars-alue tuota niin vallattua takaisin itsellemme, ja me lähdetään yksinään tuota niin takaisin tuonne pääpaikkaan puolustaa alueita. Ja meillä on kauhea armeijapuhe nyt päällä, en tiedä minkä takia. Minun siis käynyt edes armeijaa ja niin edelleen, olen liian nuori sellaiseen ja muuta, niin me veikkaan, että se ei sovi minulle kauheasti, mutta jonkinnäköistä taktikointipuhetta kumminkin. Sieltä tulee kovaa tulitusta. Jos mä otan mun nelosen, niin me pystyn käsittääkseni, jos me nyt saan enää visuaalin, tähän kohteeseen, eli näköyhteyden siihen kohteeseen, se taisi päästä nyt karkuun, ikävä kyllä. Jos mä olisin saanut näköyhteyden siihen, niin mä olisin luultavasti pystynyt räjäyttää sen tällä kotiutuvalla ohjuksella, mutta nyt ei sit saatu sitä alas. Onko täällä ketään? Kukkuu. Onko täällä kilttejä lapsia? Mä veikkaan, että kukaan teistä ei ole kovin kiltti, koska te olette hyökännyt meidän kimppuun. Ja tää ei ole mikään kovin turvallinen paikka myöskään olla tällä hetkellä. Kaikki meidän sotilaat on kiinnittynyt tuonne yhteen kohtaan ja ei suostu tehdä minkäännäköistä liikettä eteenpäin. Ja ne on napannut Marsin takaisin itselleen. Se oli aika hyödytön reissu siinä tapauksessa, mutta me rupetaan nyt pikkuhiljaa saamaan tätä aluetta takaisin. Meidän sotilaat on paljon paremmassa kunnossa kuin muut alueet. Ja me en tiedä, otetaanko me nyt nenään tuolla alueella jostain syystä, mutta se tankki alkaa lähestyä tuota paikkaa. Me toivot, että me saan nopeasti tämän alueen napattua tästä, että me voidaan jatkaa matkaa. Okei, me ollaan saatu tämä alue hallintaan. Nyt meidän täytyy vaan edetä eteenpäin. Ja luultavasti kaikki olisi sitten hyvin. Me luultavasti editoin tästä hieman pois. Tämä kävely ei ole mitään kovin jännää. Kunhan me päästään takaisin tulitaisteluun, me veikkaan, että me tuun takaisin. Tuo tankki on kyllä tosi ongelmallinen tällä hetkellä. Jos me pääsen vaan tarpeeksi lähelle ja saan visuaalikontakti. Ai. Piiloon. Minulla on 7 HP:tä. Hetetään tuo maahan. Ruvetaan hieman parantelemaan itteemme. Toivotaan, että kaikki menee hyvin. Joo. Kohta ollaan 100 HP:ssa taas ja voidaan jatkaa matkaa. Joo, näin. Tässä on myös vaikeusaste käsittääkseni. Kotiutuva ohjus, pitäisi saada tarpeeksi pitkä visuaali yhtäaikaisesti. Ei näytä onnistuvan, ikävä kyllä. Joten jatketaan matkaa eteenpäin. Se tankki vieläkin riehuu täällä meidän sotilaiden keskellä. Se ei ole mitenkään positiivinen asia meidän kannalta. Saatiinko se alas? Se nähtävästi saatiin neutralisoitua, joka on hyvä asia. Meidän komentokeskus ei kuitenkaan pysy, tämä siis meidän viimeinen komentopiste tuskin pysyy kauhean pitkään hengissä tätä menoa. Joo,
Ne on saanut tuonkin alueen nyt takaisin itselleen. Ja voin siis näin hankkia tyyppejä mun squadiin. Ja nyt, jos me saadaan tarpeeksi pitkä visuaali, noin, me saadaan yksi ohjus lentää tuonne ilmaan. Ja sen pitäisi laskeutua aika nopeasti sinne niiden veneeseen. Ne kuitenkin sai minut joka tapauksessa ammuttua nyt ikävä kyllä alas, joka ei ole kauhean mukavaa. Muutetaan sotasuunnitelmaa, puolustakaa. Pystytkö näitä muuttaa? No, aina noudata suunnitelmaa. Puolustakaa tätä aluetta. Me haluan tehdä olevan suhteellisen aggressiivisia nyt tästä alueen puolustamisesta. Me veikkaat, että mun squadi nyt hylkäsi minut, koska minä en kauheasti tehnyt mitään. Jo, minulla on squadi poissa. Ikävä kyllä. Ja nyt mun täytyy vaan avata tuli vihollislinjoja päin, kunhan minä löydän vihollisia. Ne on... Me ollaan tasoissa. Tämä on hyvin tiukka taistelu tällä hetkellä. Ja... Okei. Me ollaan saatu tuo settlement tuolta noilta pois. Siis yksi tapa myös voittaa on siis peli napata kaikki alueet vihollisilta. Mutta tässä ei nyt kauheasti tapahdu. Minä nappaan tästä itselleni 1, 2, 3, 4 kaveria mukaan ja... No, sieltä tuleekin suoraan naamaan. Sota on vaarallista. Okei. Tuolta on nyt tulossa ohjus. En tiedä mitä tapahtuu. Me ollaan ottamassa ainakin pahasti naamaa, jos ei muuta. Me ollaan saatu visuaali. Äkkiä piiloon, että ei tuu naamaan. Pomps. Me osuttiin siihen, mutta me veikkaan, että me saatu sitä ihan alas asti. Okei. Hyvin menee, kaikki on täysin hyvin, kaikki on hallinnassa, ei paniikkia. Onks täällä jossain... No, me ollaan nyt aika niin kun häviöllä tässä taistelussa, mutta vielä tää taistelu voidaan kääntää toisinpäin. Hyvinkin nopeasti, jos me vaan saadaan nämä viholliset hieman kuriin. Mie kyllä epäile, että mie täällä mitään saa tehtyä. Piu. No, tuo nyt on maassa, jos ei muuta. Seis. Joku ampuu kovilla panoksilla. Vähän turhankin kovilla, mie tiedä mistä ne tulee. Ne ei onneksi osu suoraan, niin menetä kauheasti HP:ta, mutta täytyy perääntyä tänne kiven taakse. Mie veikkaan, että se oli joku sotalaiva. Kyllä, se oli sotalaiva. Se yritti nyt ampua päähahmon. Tälleen kovin antiklimaattisesti pois pelistä. Joo, me veikkaan, että me kovin pitkälle tulla pääsee tätä menoa. En tiedä, uskallanko me edetä. Siellä se on taas vaihteeksi. Meillä on yksi panos jäljellä. Jos me joudun nyt turhan lähelle tätä kaveria, niin se automaattisesti varmaan ampuu miut. Okei, näillä on nyt kaksintaistelu. Meillä on käsittääkseni oma sotalaiva täällä myös vedessä. No, teidät kaksi. No, en saanut. En saa mitään tehtyä tässä pelissä. Meidän oma sotalaiva on kunnossa. Tuolla päin on sotilaita. Jossain tuolla mäen päällä pitäisi olla kavereita. Minä on ihan varma, mistä tässä on kyse, mutta... me nyt hieman horjutetaan näidenkin asemaa täällä. Me voisin lähteä tukemaan näitä kavereita täällä, joten palataan asiaan, jos mien kuole tässä matkan aikana. No niin. Au. Ja se nappaa minut suoraan alas. Botit on todella hyviä tässä pelissä. Sen verran me pystyn sanomaan, että botit on todella hyviä. Me vaan ihan vähän aseistusta. Ne veikkaan, että mien välttämättä sais... No, ne on otettukin itse asiassa pois minulta. Harmillista, me saa käyttää minun hydraa täällä, joka on siis aika super OP ase. Me vaihan tuohon nopeampaan taistelumenetelmään ja lähdetään takaisin kentälle. Me en todellakaan siis lupaa, että tämä menee hyvin, mutta kokeillaan nyt joka tapauksessa vielä hetki. Nimittäin jos me hävitään tämä taistelu, me ollaan aika huonossa jamassa. Puh. Ohi! Karkuun! Nämä kaverit ei tosiaan pelleile näiden aseistustensa kanssa. Ei sitten todellakaan.
Mulla ei ole Frenchia, niin en voi korjata tuota, joka on hieman ongelmallista, mutta... saaks... En saa. En todellakaan saa. Kenellä on pokkaa tulittaa noin kovaa tänne suuntaan? Jont meni siinä. Sitä kallion välistä voisi ehkä turvallisesti ampua. En ihan osunut. Piu. Minä jostakin syystä osu ollenkaan tähän kaverin nytte. Okei, no ei saatu sitä alas. Täydellistä paniikkia. Kenelläkään teillä ei ole korkeatasoisia räjähteitä? Eikö? Voi pojat. Se nyt tulee tuosta. Okei, se menee käsittääkseni tätä kautta. Tai perääntyy, en tiedä mitä sille kävi. Me toivon, että se vaan räjähti. Ei vaikuta sille, me veikkaat myö räjähdetään. Siinä se on. Minä voi aiheuttaa tuohon mitään vahinkoa. Kaverit pois sieltä autosta. Pom, yksi alhaalla. Menikö se toinen alas? Ei vielä, siinä on toinen alhaalla. Meidän joukot alkaa käydä todella vähin, jos me ei kohta saada tehtyä jotain, niin me veikkaan, että me ollaan se porukka, joka häviää. Me veikkaan, että suurin ongelma, mikä meidän kavereilla on ollut just nimenomaan tämä todella huono sotavälineistön käyttö. Koska me veikkaan, että me oltaisiin paljon paremmassa kunnossa, jos me oltaisiin vaan käytetty enemmän tätä aseistusta, mikä meille on annettu. Ja me veikkaan, että just se, että aseiden käyttämättömyys tulee koitumaan meille tuhoksi. Ja siinä se on. Me hävittiin tää taistelu. Luultavasti minun typeryyden takia. Kokeillaan vielä toista karttaa ja katsotaan mitä sitten tapahtuu. Me menetettiin yksikköjä ja se ei ole todellakaan hyvä asia. Upsi! Joo. Upsis tosiaan. Me voidaan kokeilla... Me voidaan ottaa... Otetaan kaikki kaverit ja lähdetään tänne. Siellä ei ollut ketään puolustamassa, niin ne ei voinut mitään, joten tehdään uusi hyökkäys tänne. Aloitetaan taistelu ja nyt käytetään niitä aseita. Kaikki mitä minä haluan on... Battleplaniltä on siis, että näiden alueiden aggressiivinen puolustaminen. Mulla ei ole oikein väliä. Vaihdetaan täältä nyt jonkinnäköiseen kivääriin. Ja vaikka, että me toimin sillä hieman paremmin. Laitetaan takaisin tuo. Ja sitten lähdetään toimintaan. Tänne vaan ja katsotaan miten käy. Eli nyt me otan automaattisesti, no, menen automaattisesti tämän kyytiin. Saadaanko me kaveria tänne? Mie en tiedä. Ehkä saadaan, ehkä ei. Nähtävästi kukaan ei ohjaa ainakaan tuota, niin me veikkaan, että me ollaan täällä nyt yksin, se saattaa olla vähän parempi. Niin valloitetaan tää alue täältä ja katsotaan, mitä tässä sitten käy. Ja tosiaan se, miten tää kierros sitten eroaa näistä muista aikaisemmista kierroksista, on nimenomaan se, että meillä ei aikaisemmin ollut näin paljon sotaväkeä mukana. Eli meillä on nyt kaksinkertainen ylivoima, mutta sehän ei tietenkään tarkoita sitä, että jos tämä meidän hieno komentaja Tupu ei osaa tehdä asioita kunnolla, niin kaikki menisi silti tip-top kunnossa. Eli meillä täytyy kumminkin olla jonkinnäköinen mekanismi tai strategia tämän asian hoitamiseen. Eli jos me nyt menen tämän auton kyytiin... Honks, honks. Okei, nää ottaa nää sarjatuliaseet tuolta päältä. Niin me lähdetään nyt vähän, ei nyt Indiana Jones-tyyliin, mutta kuitenkin vähän, riskimäiseen tyyliin kohti tätä seuraavaa paikkaa. Eli me lähdetään hyökkää tänne. Minun on varma, että onks täällä ketään. Jos ei ole, niin nää on todella huonoja puolustajia. Mien käsittääkseni saa... vastatulta miltään suunnalta, joten jos me saadaan tää pois näiltä, niin me ollaan tosi hyvässä jamassa. Meillä ei myöskään ole mitään reportteja siitä, että niin kun jostain suunnasta yritettäisiin ampua meitä, eli hurraa, me saadaan tää paikka ihan kohta itsellemme. Kuten huomaatte, tää menee nyt jo paljon paremmin kuin tuo viimeinen taistelu. Me ollaan joka tapauksessa sotilaallisesti etulyöntiasemassa, koska meiltä on kuollut vähemmän sotilaita, mitä noilta on. Sen jälkeen mennään tänne. Toinen paikka on tuossa mäen päällä.
Minä olen täysin varma siitä, että mitä kautta sinne järkevästi pääsee, joten mennään vaan näin. Au. Minä en ole varma, että oliks tuo mie itse vai joku ampui meiltä kuitenkin tämän auton suojalasin sököks. Jokin ampuu täällä. En tosin tiedä mikä tarkalleen. Kukkuu. Ja sieltä tulikin sitten kotiutuva ohjus suoraan naamaan. Mahtavaa, olisi pitänyt uskoa tuota niin, että kannattaa poistua sitä ajoneuvosta ajoissa, mutta enpä sitten nähtävästi tehnyt sitä. Sitten me otetaan tämä ja lähdetään uudelleen yrittämään maailmanvalloitusta. Toivottavasti tällä kertaa hieman tuota niin tulokkaammin. Ne on napannut sillan, joo se on just tää alue, eli hyökkäykseen luultavasti. Ja toivottavasti. Ja tuolla on muuten tulitaistelu kahden veneen välillä taas vaihteeksi. Niillä on vaan autoja. Tää on todella helppo tehtävä. Ainakin toistaiseksi, kunhan tuo kaveri ei pääse ampumaan. Lopeta. Seis. Välittömästi. Mitä ajattelit tehdä josta autolle? No niin. Me ollaan kai saatu nää kaverit pois pelistä. Mie en todellakaan halua, että nää aseet, niinku autot tulee puremaan meitä peppuun. Joten tehdään niille jotain. Ja menen tuossa muuten yhden vihollisen äsken. Nyt pusken tuon pois tieltä. Jonnekin tänne se meni. Onks tässä se vihollisvene? Kumpi on vihollisvene ja kumpi on ystävällinen vene? Okei, meidän vene on täällä. Hyvä. Eli se vihollisvene on sitten luultavasti hoidettu. Ja mun ei tarvii välittää siitä sen enempää. Punainen seis sen sarjat niinku vähän kovemman rakettis kanssa, jooko. En välttämättä halua saada siitä naamaani. Tuolla takana aktivoituu taas vihollisten taisteluvene. Yritetään sille tehdä jotain ja me veikkaan, että ne jo ampuukin meitä. Ainakaan en keksi parempaa selitystä, että kuka tuossa nyt tulitte meitä taas vaihteeksi. Ja niin näyttää olevan. Mie nyt hylkään tän kohdan ja lähden takaa ajoon. Kyllä, ammun tankilla. Tai no, tää on varmaan enemmänkin jonkin sortin all-terrain vehikle. Eikä mikään kovin hieno tankki, mutta joka tapauksessa se on tulessa pakoon puun taakse. Ne ei mahan mulle mitään, jos me on puun takana. Miten mie saa yhteyttä siihen? Tää on huono peli. Okei, se lähestyy suurta avokkoa. Ja se tarkoittaa nimenomaan sitä, että mie saan sen pois pelistä. Ainakin pitäisi mennä niin. Saadaanko me toinen yhteys kiltit? Ei nähtävästi saada. Mie toivon, että mie osuin siihen. Mie en kuitenkaan saanut mitään merkkiä siitä, että mie olisin osunut siihen, joten mie en välttämättä osunut siihen. Ne on vallannut taas Bridgen itselleen, joka tarkoittaa sitä, että minulla on lisää töitä. Sanoit, että teillä on ne jeepit, niin kuin uusia jeeppejä käytössä, että tästä tulee vielä hankalempaa. Välillä me kirjoan sitä, että minulla on mitään granaatteja tai mitään muuta käyttöön. Ja ei, niillä on vähän kovempaa aseistusta. Ja se saattaa osoittaa tuo ongelmaksi. Okei, siinä. Noin, matalaksi. No. Tuo ei tainnut kovin hyvin toimia. Onko täällä muita? Oliko se vaan tuo jie, niinku, tuo kaveri? No, me haluan tuon alas. Kaksi ohjusta niinku tapaa keskellä taivasta. Outs! Sattuu! Okei, me saatiin sen hyökkäysvene kuitenkin pois käytöstä. Tää on suuri voitto meidän kirjoihin siltä kannalta. Ja sitten nää kaverit, jotka yrittää päästä rantaan, pitäisi saada vielä pois pelistä. Älkää menkö sinne. Se vaan sattuu teitä. Seis, sotilaat. En tiedä yllänks mie edes ampuu noita kunnolla. Me toivot, meidän hyökkäysvene hoitaa homman. Vallataan tää alue ja toivotaan, että me saadaan tää tehtävä läpi. Okei, vihollinen lähestyy sillalta. Meillä on täällä kivärit, kavereita ja tarkkatuliampujia. Ja mikä se tuosta enää on nousemassa? Savu!
Nyt tulee vastatulta jostain vähän kovempaa. En tiedä mistä. Minä nousin tänne Jeepin sarjatuliaseen päälle. Ja toivottavasti tällä saadaan hieman tulitukea tuonne sillalle. En todellakaan tiedä, mitä sieltä nyt on tulossa. Meillä on kuitenkin kaksi sarjatulikaveria täällä. Tuolta tulee tää ohjus. Just tänne, eli se on vihollista sotavene. Ei hyvä asia meille. Otetaan tää. Katsotaan, jos me saatais joku kyytiin. Nähtävästi ei. Se tarkoittaa sitä, että me lähdetään ajamaan vihollisten päälle. Hyökkäykseen! Uhuu! Kunnon Amerikka-tyyliin. Ei. Ei näytä olevan ketään täällä. Olenko saanut virheellistä informaatiota? Tälle se ainakin vaikuttaa. Ei, täällähän näitä vihollisia on. Eli tuosta vaan päälle autolla sitten tää kaveri alas näin. Ja sitten jos mun hiirisuostus toimii, niin varmistetaan, että nämäkin kaverit on siis kokonaan pois pelistä. Me veikkaan, että nämä kaverit on nyt hoidettu. Ja me veikkaan, että voitto saattaa jopa olla meidän tällä kertaa. Ainakin toivotaan niin. Voitais käydä tuolla ylhäällä, siellä meillä on vielä käyty. Okei, meillä on nyt aseistettuja kavereita tässä meidän kulkuneuvossa mukana. Ja tällä kertaa me johdetaan siis ihan kunnollista hyökkäystä tänne vihollismantereelle. Kunhan tämä meidän AV ei nyt kauheasti poukkaulisi ympäriinsä. Täytyy myös hieman varoa, että täältä ei tule mitään yllätysrakettia naamaan. Se muuten sattuu aika kovasti. En halua sellaista tajunnan räjäyttävää kokemusta. Kyllä, tein juuri puujalkavitsin. Toivottavasti ette nyt kauheasti pahastunut siitä. Sinne meni putkipingviini. En nyt sano sitä putkipingviiniksi. Ja joo, tämä näyttää itse asiassa ihan kivalle paikalle. Täällä ei nyt ainakaan nyt näytä olevan mitään kauhean rikollista toimintaa. Me veikkaan, että tänne on turvallista muuttaa asumaan. En kyllä välttämättä oikeassa elämässä muuttaisi tällaisen paikkaan asumaan, mutta joka tapauksessa tämä näyttää todella hienolle. Montas veijaria meillä oli mukana. Me veikkaan, että ne nyt haluat tulla tuosta autosta jostain syystä pois. Ei tulkaa tänne. Ulos sieltä, lapset! Teitä on kolme siellä autossa. Isot miehet osaat tulla. Tulkaa pois! No, joka tapauksessa me lähdetään nyt pois täältä, kun nämä kaverit ei tullut pois, että multa saatu tästä puolustettava asema. Niin me käydään vielä täällä yhdessä paikassa, jossa me ollaan vielä käyty. Ja itse asiassa pum pum pum. Ei, stabilisoikaa se. Me saan hieman. Poistukaa aluksesta, se räjähtää! Sieltä se yksi ja kaksi. Jos te ette osaa tulla pois tuollaisesta, ottakaa HP. Sanoit, että joku teistä jäi henkiin. Kukaan teistä ei jäänyt henkiin. Tiedättekö mitä? Mie en todellakaan aio napata tätä pistettä itselleni, vaan mie käyn nappaamassa tämän näiden kavereiden veneen, joita ne yrittää muuten tulla hakemaan. No, mie veikkaan, että tää kaveri kyllä nappaa tuon ihan ilman. Ihan ilman mitään muuta avustusta, kylläkin. Outs. Yksinkö ajattelit sitä pyörittää sitä venettä? Veikkaa, että se kyllä pystyy pyörittää tuota juttua ihan yksinään. Ainakin vähän vaikuttaa sille. Yksi osuma saatu. Noin, saatiin vielä toinenkin ja sieltä tulee lisää pommitusta. Veikkaa, että meidän on parempi kohta perääntyä, koska kuvitelkaa sotilas tekemässä oikealla sotamantereella tällaista. Väistelen hieman huvikseni tätä teidän paikkaa täällä. Jos te tuutte rantaan, niin kai te tajuatte, että se on suurin virhe, mitä te voitte tehdä. Poistutaan tällaisesta superveneestä tähän rannikolle, että tämä kaveri luultavasti sitten varmaan vaan posauttaa meidät. Ja älä muuten ammu sieltä kiven takaa. Kukku. Au. No ei se muuten itse asiassa osu. Se näyttää, että mä otan damakea, vaikka minä oikeasti otan. Paitsi noista kyllä vielä otan damakea, jos te... Ja me voitettiin. Me melkein räjähdin uudestaan, mutta vihollinen perääntyy ja kaikki menee hyvin. Me veikkaa, että tuolta kuitenkin lähtee vielä yksi. Upsie. Mitä tapahtui? Joo, me olevinaan kuoli, mutta me voitettiin. Mahtavaa! Me ollaan saatu ensimmäinen alue vallattua itsellemme, ja nyt kun me lopetetaan vuoro, niin vihollisia pomppaa lisää pelikentälle. Ja ne ei ole nähtävästi kauhean iloisia. Me voidaan lisätä tänne sotilaita, joten me veikkaan, että me napataan täältä kaksi. Liikutetaan näitä tänne.
sen jälkeen siirretään meidän vahvistusjoukot tänne, ja että me saadaan nätti choke pointti, niin me siirretään meidän sotilaita tänne. Ja ensi jaksossa minä nyt pelaan tätä teille hieman lisää, kohta lisää, hyvä, minä on hyvä tässä. Niin joka tapauksessa me tullaan pelaa tätä hieman lisää ja katsotaan mihin me päästään. Minä nyt puolustan tätä aluetta henkeä ja vereä ja pidetään huolta, että niin kuin tällä alueella ei tapahdu kauheasti muuta. Joten joo, nähdään ensi videon parissa, näkymiin!